leikku. Tässä on nyt tota... Pitää tuosta ruveta. Niin se täytyy tästä piästä leikata itse. Jolloin se saa tuon tuohon. Se siihen männä. Voi se kyllä männäkin. Eli tästä toisesta piästä saattaa. Hetki, annanpas tämän nyt. Eli tuo pannaan tuohon. Tuosta. Tuonne jääpi semmonen puoli senttiä. Siitä poikki, siihen jäänyt. Tuota myöten oikeista. Mennä päin palloon. Tuota myöten oikeista. Tuosta. Sehän nyt tullut, toi on tullut tänne pekulut. Ihan mene. Pikkusen pitäis vestetä. Ei kyllä se männä se. Männä se siinä kun pannaan mene. Ihan himpun verran. Tuosta vesteen se mene. Mennään muruja jo se niin, että me ollaan tässä pikkusen tielle oikeeta peliä se. Tämmönen on oikein. Älä nyt sen se. Opannaan tuohon. Seuraava. Ei tarvitsekaan noin olla, jotta se tuohon käy. Onhan ruttaistu niin tarkka tuohon tuomiin. No se on melkein täysillä laitettavaa tämä.
Niin se on. Siinä meni ku 4-5. Näistä ei kyllä oikein suokkaan näistä paloista. Niin no eipä oikein suokku. Ei taida sua. Täysillä kymmenillä pannaan. Täysillä kymmenillä. Ja se on nyt se pituus sitten. Tuosta jos otetaan se pituus olisi noin 87 oikeasta. Näinkös se vois olla? Vois olla, että toi on 87, kun pannaan aika leviää tuonne tuo tämä puoli niin tota tullu seinään listathan ne tullu joka puolelle haluja poikki. Mä pikkusen niinku leviää tänne päin. Se on 88 oikeesti. Mennäkään mä en kynää. Pätkiä tullu, jos se on mitte. Pinoit.
siinä. Kun se on tuonne pönnö. Nui. Seuraa. Siihen mennä. Too much. Mennään melkein 80 sinä olpa. Se koko ajan jatkuu. 88,5 asiasta. Oikeastaan. Ja sitten siihen ja taivutetta väärin, niin se mennä sitten. Noin. Yksi vielä täys leveä, sitten joutuu halakasi. Ellen tee noista pätkiä on kyllä. Kun se tuo, mulla on tähän on tarkoitus tähän nurkkaan semmonen kuoppi tuo. Se on sama, jos näkyy pätkistä tuon viimeisen osan. Nyt olisi periaatteessa noista voisi lätkiä siihen jotenkin yhden vielä ja sitten tuonne mihin joutuu kaventamaan. Tien vielä tuosta. Tien sitten noista pätkistä. Pätkä ja pätkä. Liikennevalossa Pekka ja Pätkä lummitaloissa. Kiilamainen tämä äkki. Perkeleen loppana virittää. Tässä on pitää 9. Joo, se on pikkusen iso. Pikkusen. Pätkä ja pätkä liikennevalossa, Pekka ja Pätkä lummita.
tässä lumitalossa. Vinno, sehän tässä vinossa tuukit. Vinossa liikennemerkki kiekaa. Ohjaus virheestä vääntyy. Pekka ja pätkä liikenne, Pekka ja pätkä lumitalo. Pätkä liikennevalossa, Pekka ja Pätkä lummitaloissa. Enkä lempimäisen tuohon. Ei kokonainen, ei tänne ihan mahtu. Voi mahtuuko? Kato, just taitais mahtua. On se vähän sen kiilamainen tuo seinäkin, kun se on niinku näin. Ihan tajun mä. Ihan tajun mä näyttäjä se ihan. Pekka ja Pätkä lummitalois. Ihan ei tajakään. Vähän tuon kun ottaa tuon. Joo, kyllä sitä vähän joutuu kaventamaan. Varmaan seinä on semmonen. Tuosta se käypi. Käypi. Otetaanpa se nyt. Pekka ja Pätkä lummitalous. Niin, jos ei nyt noita pätkiä, ei ole semmosia, joissa on tuo pia, mutta onko sillä väliä? No tuossa on tuo yksi kaveri, mutta se ei käy, kun siinä ei ole tuo. Kuitenkin olisi hyvä olla tuo, niin siinä. Tavallaan en tiedä, tämmöisen laittaa siihen. Tuohon. Ja sitten, no tuossa on huulos, niin panisi nuuhin. Sitten vielä yksi tuo. Silloin se tulisi tuo pappihommo, pappipaus tulisi siellä. Tämmösen sitten siihen viimeiseksi. Noin se kävi se siihen ja ainakin yksi jää silloin tuohon niin se. Joo. Mutta kaventamma joutuu niitä. Kavennettapas tuo ensin. Eli sitä saisi melkein niin kuin puoli senttiä kavennettua. Tuo reuna. Kahdesta noista ei tule, se kolmannen vuotisi. Annapa se tuli. Eli tuosta lyhennetään vähän sen sentin verran lyhenne. Lummitalous. Sen sopi sitten noille viimeisille, niin sopi passata se. Oikeastaan minä en tuota lyhennä, mutta niin otettu näin päin sitä joutuu lyhennä. Mennettäpäs alas, niin kohta sen.
Tätä nurkkuu ihan vähäsen tuosta. Lista peittää, tuon kyllä se meni. Ja noin paljon ei tarvitse kavahtaa, mutta lista peittää sen kyllä. Nyt sä metsi. Että tuo. Tää joutuu vähän sen. Oikeastaan ihan tuosta piästä vuohan. Hankalaa tämä. Aika vähän joutuu tuosta näin. Nyt kyllä sinkin. Juh. Yksi vielä. Tää lyhyt. Jatkohan kaivaa teekään, vai kävisikö? Mä olisin ihan pikkusen liian lyhyt. Niin tosta joutuu nyt katkaisemaan. Katkaisemaan tuu vähän piteen. Mä en itse asiassa olekaan niin lyhyt. Ne joutuu tuon. Se joutuu katkaisemaan joka tapauksessa. Tuostahan se joutaa tekemään. Miten siis se tuosta toisesta piästä. Tuo pannaan noin tuohon. Tuosta. Tuosta. Mikähän paljon sitä pitäisi kaventaa. No ei paljon. Tuon kun kaventaa pois tuon hulloksen. Lakkaa mahtua se. Mahtavaa keksti. Tääkö periaatteessa väliä on tehty?
Niin tuo pitäis tuuli. Vielä ottaa tuosta kiinni. Tätä pitäisi reilummin lyhentää. Tässä ehkä melkein sentin saisi kokonaan tuota. Puoli senttiä. Kyllä. Vieläkin on tuossa sitten. Tuo katkaisu on tuosta. Sattu semmonen lauta, jossa tuo katkaisu on epäätössä. Mitäs se tästä on? Thank you.
välttää, kun se kuopi alle jättää. Joo. Pä se on sitä myöten siellä. Se on tämä lattia laitettu. Tämä nyt ruveta tämä nurkka vielä tässä. Millä tavalla tämä saisi olla tuolla kondikissa? Massiivinen kondis.